Tänään Ykkösessä ja Ollissa kokkaamme jouluruokaa yksinkertaisesti kodin peruselintarvikkeita ja koneita käyttäen. Tervetuloa vieraamme Mikromittilehden ruokatoimittaja Tarmo Tötterman. Tervetuloa. Kiitos. Aivan ensimmäisenä kokkaamme tällaisen herkullisen voileivän. Mitä me siitä saataisiin? Avataan ensin voileipä. Noin. Milläs Tarmo tällaista kannattaisi maustaa? No, tilliä. Tilliä. Laita palasen tilliä. Noin. Kiitos. Pidätkö lautasta, niin pannaan se lautaselle. Okay. Noin. Ja näin herkullinen voileipä saadaan todella helposti aikaiseksi. Sä olet Tarmo jänisruokien suuri ystävä. Kyllä näin on. Mitäs tällaista joulusta? Tällaista jänisterriiniä. Jänisterriiniä. Juu, kyllä. Mulla on täällä jäniskin mukana näin. Joo. Se on ehkä vähän nuutuneen näköinen. No niin, no todelta haen, se on Hannu mukana. Pitäisikö sitä jotenkin elvyttää? Juu, tässä... No ei nähty nyt tulla, niin pistetään tipputukseen se tossa. Noin. Katos. Eulakin. No sinne se meni. Noin. No niin, pari tuntia kulukin rattosasti. No sehän rupeekin olemaan valmis siinä. No niin. Ja arvaas miten tää valmistetaan. No. Perinteisellä tavalla, eli se aromipesä sieltä esiin. Ja vähän tilliä päälle. Tilliä. Noin, kaikkiin. Sitten vaan odotellaan. Kuinka kauan sillä aromipesässä? On semmoinen 8 tuntia. 8 tuntia. Joo. Mä pidän itse hyvin paljon kalaruuista ja mä ajattelinkin valmistaa pääruoaksi hausteerattua siikaa. Niin? Joo. Eli otetaan tällainen armeijan pakki. Voitko itse siihen tuossa onkin? En. Mä hain katsos kaupasta tällaisen edullisen kalapuikkopaketin. Siika. Joo, pannaan paketti ja panna pari puikkoa sinne. Tilliä ilman muuta. Noin, tilliä päälle. Pistetään. Joo. Kiitos. Kansi päälle. Pistetään kypsennykseen, niin käytetään ihan tällaista PC-tietokonetta. Tässä on vähän kuumana käyvä näytön ohjain. Ei muuta kuin asetetaan tää pakki sinne näytön ohjaimen viereen ja annetaan olla semmoset 25-30 minuuttia. Kohta on valmista. No joko se on pian valmista? Kyllä se varmaan alkaa olla. Onko sulla... Pitääkö sähköt pois? Joo, pistä sähköt pois. Noin. Onko sulla sellaista jotain petiä valmiina tehtynä? No itse asiassa tuossa just pyöräytin tommosen kivan siikapedin sille. Siikapedin. Mä nostan täältä, kato. Oh, sieltähän se löytyy. Niin, oikein herkullisen näköistä. Lämmintä. Oh. Olisiko jänis jo valmis? Katsotaan. Herkullinen tuoksu jo. Kyllä. Käyttää huoneen. Avaan jo. Ja hyvin näyttää onnistuneen. Ei hassumpaa. Taas tuli yksi annos erittäin halpaa ja nopeaa ja edullista. Joo, aromipesä. Entäs sitten jälkiruoka? Voitaisiin tehdä näitä perinteisiä joulutorttuja. Sä ootkin Jarmo oikein maailmanmestari mies, mistä mä oon kuullut. Kyllä. Mulla on tässä tämmönen torttutaikina ja japanilainen ihmeveitsi. Torttutaikina pöydälle näin. Villua. Niin, valmistamme torttuja. Teo! Noin. Noin ikään.
joulutorttujen valmistus oli näemme hieman vaarallista, joten tehdään jotain turvallisempaa. Tehdään tällainen hedelmälautanen. Se nyt erittäin helposti otetaan hedelmä. Sitten käytetään tällaista tietokoneen prosessorituuletinta sen pilkkomiseen. Se on ensiarvoisen tärkeää, että vaikka täällä tietokoneen takana on tää virtalähteen tuuletin, niin sinne ei missään nimessä saa työntää mitään. Et käytetään vaan tätä prosessorituuletinta. Tänne vain. Ja näin herkullinen hedelmälautanen on valmis. Tätä kelpaa napostella. Tervetuloa takaisin sairaalan kautta. Tarmo Tötterman, miten sormi jaksaa? Hyvin, molemmat palat. Molemmat palat jaksaa hyvin. Joo. Mutta meillähän jäi juttu kesken. Tää joulutorttu. Joo. Kypsennys. Ja kypsennys tehdään nyt sitten grillivastuksella. Meillä on tällainen. Vähän raskaampi grillien vastus. Juu. Noin, ja pistä töpseli siitä syökin sinne. Noin. Ja joulutortut on kytketty tuossa sarjaa niin, että me voidaan antaa sitten kiinni. Antaa kumpakin päähän se sähkö. Kuinka monta volttia tarvitaan 3 joulutortun kyyseen? 10 000 volttia vuotta. 10 000 volttia. No niin, tortut onkin nyt valmiina. Ja jos hieman grillatuu liikaa, niin tomusokerilla voi peittää suuremman. Tehdään sitten vielä lopuksi tällainen yöpalaherkku, nimittäin glögi crème brûlée. Niin sanat suusta. Aivan. Tarvitaan siis tällainen crème brûlée astia, tällainen puoliksi syönyt kuivanut munkki. Otetaan vähän piparia. Joo, kotiaineksilla. Ja miten olisi sitten tähän tilliä vielä? No, laitapa vähän tilliä ja sitten tarvitaan tietysti jotain glögiä. Käytkö hakemassa viinikellarista? Noin, tujaus glögiä siihen päälle. Helppo jouluherkku syntyy. Ja mites paljon nyt aikaa pistetään? Laitetaan sellainen 45 minuuttia. Mistä katsotaan. No niin, ja onnistui hyvin. Kyllä, oikein herkullista. Eiköhän me, Tarmo, kilistetä onnistuneille kokkauksille. Juu. Noin, ensi kerralla tehdäänkin sitten uuden vuoden ilotulitteet ihan kotitarpeista. Siihen saakka. Hauskaa joulua kaikille! Hei ja huonoa kuntaa.